Kuppi cappuccinoa ja yksi sitruunamuffinssi. No nyt on kuule cappuccinot loppu, samoin muffinssit. No laitetaan ihan sit vaikka tota tavallista kahvia ja sit jotain keksejä, mitä teillä on siinä. No eipä saa kahviakaan. Ja kekseistä on jäljellä vaan murut. Ja no, saamme sit vaikka ihan pelkkää teetä. Kylmänä saa, mut kun ei ole teepusseja. No mikä hemmetin kahvila tää tällainen nyt on? Sellainen, jossa kävi viime yönä varkaita. Vain 34% yrityksistä on varautunut kutsumattomiin vieraisiin. Soneran yritysvartija suojaa toimitilasi yllättäviltä vahingoilta yllättävän edullisesti. Lue lisää osoitteesta sonera.fi/yritysvartija tai lähetä tekstiviesti yritysvartija numeroon 18252, niin soitamme sinulle.